Onko kysyttävä? Ei. Keksikö se jonkun tyylin, millä saa tämän hien pois kohdaan? En. Oi vittu. Tietenkin se on hikinen ihon. Naama Se jo muuta, vala- niin latanvarmista ja aloitusasento. Naama jo valmiiksi märkä, niin Joo, se on koita ihan. tässä sitten lasit huurussa. Tiedätkö mitä mietin? Me otan tähtäinkuvan makkuulta. Fancy pants. Vittu hää. Ehkä tästä jotakin näkyy. Se oli valattu varmistettu. Joo. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Osuuko se siihen? Ei. Eikö? Oi vittujen kevät. Osuu. Tuo ainakin osu. Niin, osuu. Osuu. Paljon huonompia. Osuu. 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 Oi, helvetti sentään. Ai niin, mulla jäi ampumatta se off-handipaikka vielä. Helvetti sentään, mullahan piti siellä käydä ensin. Osuu. Mutta enpä käynyt. Kun on niin vitu vammanen jätkä. Osuu. Vittujen kevät. Pitää ees takaisin juossa niinkö joku vitu hessuhopo. Osuu. Saatana vamuli. Ai, loppuhan se joskus. Mie mietin, etteikö se kohta jo loppu. Perkele! Sentään! Osuu. Ammu kohdalla. Osuu. No ei oo vittu tosiaan varmaan, jätä ampumatta viimeistä. Mä sitä kyykysäis näjä saatana. Vittu! Osuu. Noi! Hyvä. Sitä se minäkin. Kuka irti liikkuvattaa? Tyhjä laukaali. Varmasti voitte kantaa asentoon. Aika. 197,14. Ei mulla mitään kysyttävää. Mihin suuntaan lähdet seikkailemaan? Varmaan tuonne vasemmalle ensin. Yes. Olipas kiinni tää aloitusasento. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Osuu. Osuu.
No vittu, olisiko se sittenkin pitänyt se suurentaja ottaa tähän? Oletko lopetanut? Joo. Mitä siirryt liikkuvattaa? Tyhjä laukaus. Varusteessa voitte kantaa asentoon. Aika 83.90. No niin. Onko kysymyksiä? Ei mulla muuta. Jalat siihen. Tai eihän me kyllä kysynytkään mitään, Kyllä. mutta... Aloitusasettoon ja... Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Vitu varmisti. Perkele. Yksi oli vielä. Ei kokki. Missä? Tuolla. Jos olet lopettanut. Ja tyhjä laukaus ja... Me voin ottaa sen. Yes, ja sitten kivääri. Ratavapaa, mutta seuraava ampuja, onko kysymyksiä? Ei. Ei oo. Mm-mm. Lipas kiinnitä ja koteloi ja aloitusasentoon. Two hands to the window. Ampuja valmis. Valmis. Huomio! No. Lopettanut lipas irti liikkuvat taas. Ja tyhjä laukaus taululle ja koteloi. Kiitos. Aika 5199. 5199.